Mitähän tästä tulee, kun yrittää asentaa teipillä yte täällä Forsassa tätä puhelinta, että sais otettua teille video. Katsotaan. Mä kiinnitin tän roskalaatikkoon, mitä voi liikutella tälleen näin. Okei, moikka! Moikka! Mä oon täällä Forsassa ja valmistelen tätä yhtä laitetta. Tää menee puuhaparkkiin. Testasin taas, nyt mä vien tän puuhaparkkiin silleen, että tähän tulee nyt eka kertaa oleen ilman, että se on töpselissä kiinni, eli uudella tekniikalla. Se toimii hemmetin hyvin. Tsiikatkaa. Mene vaan tähän seinälle. Lähtee hienosti liikkeelle. Menee hyvää tasasta nopeutta. Ja nyt kun mun jalat osuu tänne alas, näin, se hidastaa, niin mä pystyn tulemaan turvallisesti patjalla. Kuka tahansa vaan voi mennä tähän seinään ja aloittaa kiipeämään. Jatkossa tähän tulee yläanturi ja se tulee vielä kiihdyttää tätä nopeutta. Eli että se menee lujempaa vauhtia sit kun sä oot ylhäällä. Mutta tällä hetkellä tässä ei ole yläanturi paikalla, eikä se ohjelmisto ole ihan valmis. Mutta hyvin toimii ottaen huomioon, että ei ole akkuja eikä ole verkkovirtaa. Eli tämmönen vaan ulos joka lenkkipolun varteen. Mutta jostain pitää aloittaa, niin puuhaparkki saa kunnian olla ensimmäinen. Ja sieltä saadaan varmasti hyvää semmoista pilottikokemusta. Näin.